在Jumalan kiitän poikansa. Sain tulla luokseen valtakuntansa. Olen rakkaudessa, hänen valkeudessaan, puhtaana lapsena, huolenpidossaan. Kauniiksi muuttaa hän mun sieluni, runoni kirjoittaa, säveltää lauluni. Innoituksessaan, luovuudessaan, rakastan lapsiaan hänen tahdossaan. Hyväksyn rakkauden Jumalan sydämeltä, Jeesuksen totuuden pyhältä hengeltään. Rukouksissani edessä Jumalani, puettuna autuuteen, luotan Jeesukseen. Yhdessä ystävään kirkkaudessaan, rakkaani lempeät vielä kohdataan. Uskollisuudessaan, tulevaisuudessaan, kotiin isän luo meidät. Joo, kiitos Jumala jälleen, että sinun rakkautesi on minun sydämessäni täynnä Jeesuksessa. Jumala, sinun rakkauttasi minun sydämeni, ja kiitos Jumala, että se rakkautta riittää iänkaikkisesta iänkaikkiseen, ja iänkaikkisuudessa tämä rakkaus tulee monin verroin täydellisemmäksi ja kauniimmaksi ja puhtaaksi, ihan uudeksi. Ja kiitos, että tässä ajassa jo Jumalan valtakunta on meidän sisimmässämme. Jeesus istuu sydämemme valtaistuimella todella, ja hän rukoilee meidän jokaisen puolesta ja rukoilee rakkaudella. Jumala rukoilee niin kuin isän rakkautta meille kaikille lapsille, että Jeesus sanoo niin kuin Jumalalle, että lisää rakkautta näille lapsillesi, lisää rakkautta, lisää hyvyyttä, johdatusta ja kaikkea hyvää. Kunnia Jumalalle. Aamen.